Tervetuloa katsomaan vuoden 2018 Startup Passion -koulutusohjelman tapahtumia ja tarinoita. Vuoden alussa oli joukko opiskelijoita, keillä oli liikeidea, ja he halusivat synnyttää tästä liikeideasta startup-bisneksen itselleen. Tämän dokumentin aikana kuvataan vähän näitä tarinoita ja tapahtumia opiskelijoiden näkökulmasta sekä ohjaajien näkökulmasta. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että mulla on täällä vieraana kolme mahtavaa ohjaajaa. Ensimmäisenä Heidi Sjögren kursorilta. Seuraavana Xamkilta projektipäällikkö Sabine Suorsa. Ja viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, ikuinen 50-vuotias Kirsi Rouhiainen. Mahtavaa, että olette täällä. Kiitos. Miten teillä menee? Tosi hyvin. Tosi hyvin. Hyvä. Okei. Katsotaanpas teidän kanssa nyt näitä tarinoita ja tapahtumia, mitä tässä vuoden varrella tuli vastaan. Me kuvattiin Joni Hakasalon kanssa Facebookiin ja Instagramiin muutamia pätkiä, ja näistä me ollaan sitten kerätty parhaat, jotka voitaisiin teidän kanssa nyt katsoa. Oletteko te valmiita? Yeah. Yes. Let's do it. Hyvää huomenta. Kello on 6.45, fiilis on sen mukainen, mutta minä lähden nytten Startup Passion-hankkeen matkaan kohti Viron Tarttoa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Siis, mihin me oltiin siis menossa? En mä... Minä jonnekin etelään. Olis Teneriffa vai... Tarttu! Startup Passionin vuoden 2018 lähtöviimana toimi Tarto, jossa käytiin hackathon. Yrittäjyydestä mahdollisen elantonsa haluavat opiskelijat ympäri maailman kokoontuivat tässä virolaisessa idyllissä, jossa yhtenäinen visio yhdisti heitä. Minulla on liikeidea, miten teen siitä bisnestä. Debyyttiesitykseksi kaikille oli valikoitunut tyylilajiksi klassinen 3 minuutin pitsaus. Questions and answers, but taking into account that altogether per team there's only 5 minutes. You don't need to get full, whole 3 minutes if you are done actually with your story. Some products just need to be shown and told a couple of words and you are more or less done. So, we will show you the time in here. Greta will help with that. Tätä tultaisiin treenaamaan äärimmäisyyksiin asti, jotta opiskelijat sen muistaisivat törmätessään satunnaisesti esimerkiksi Warren Buffettiin hotelliaulan hisseillä. My previous music band are particularly known for their live performances. Hello everyone, my name is Alexander. Pitsausten aikana tahkottiin lävitse monta erilaista koulukuntaa. Our teams is not actually anything like wake up curtains, but we are now wake up blind. The Aurora team is here to solve one major problem. Toiset käyttivät ääntään kun johdattaakseen joukkonsa läpi tulihelvetin. And I won't get used to this place. But toiset taas sen suhtautuivat siihen asiaan kuuluvalla rauhallisuudella. I have a story. My girlfriend and I both get into attend classes. She had a class at 8, I had a class at 10. But her alarm would wake me up and then I'd lose 2 hours of sleep. I'm Dasha from Russia and I live in Finland for 2 years by now. Dasha, tuo venäläinen seireeni, oli yksi kauden ehdottomasti sympaattisimmista hahmoista. Don't guys prepare, right? What if the lamps were out? How can I change them? Excuse me? If the lamps inside of the curtain or blinds, if they were out, that they don't work no more, how can I change them? Projektityöntekijän äkillinen nousu startup-valmentajien eliittiin ei onnistunut hämmentämään kanssaeläjiä. Olihan osaamiselle kasattu vahvat perustukset Lauraan kovassa rääkissä. Esitysten jälkeen tuomarit kokoontuivat aina pohdiskelemaan, mikä ideoista olisi paras. The winner. Ja tiukan viikon lopuksi valittiin ensimmäiset voittajat. Both of the team. And you really see that waking up is like a huge. Yes. Ja perjantain tullen lepoaikaa oli tarjolla opiskelijoiden lisäksi myös ohjaajille. Täällä me olemme jättiläisten maassa. Tää on pitää aukkoa.
Ensimmäinen reissu Tartoon oli opettavainen kaikille, ja sieltä opiskelijoiden matka jatkui Latviaan kickoffiin. Latviassa Riikassa opiskelijoiden tiimien ryhmäytyminen jatkui hauskoilla tehtävillä. What month are you? October. All right. Valmennusjohdon tavaramerkki. Kovaääninen jenkin jauhanta. Opiskelijoille annettiin satunnaisia nimiä, jotka jaettiin substantiiveihin ja adjektiiveihin. Näiden pohjalta heidän piti vauhdissa keksiä uusi bisnesidea ja esittää, mihin ongelmaan he keksivät ratkaisun ja millä he tekevät sitten bisnestä. Ja tällaisten nimien perusteella opiskelijoiden piti yrityksensä rakentaa. What does it do? I'm from Fabulous Cloud. We are a former Fabulous Cloud on aika hyvä nimi. Latviassa opiskelijat jatkoivat oman Tartossa esitellyn ideansa kehittämistä ja tekivät töitä selvittäen, keitä ovat heidän asiakkaansa ja miten asiakasta kannattaa lähestyä. Tämän jälkeen kevät jatkui Latitude-tapahtumassa, jossa opiskelijat pääsivät ensimmäistä kertaa oikeasti esittelemään ideansa potentiaalisille asiakkaille tai sijoittajille. Ja Latitude on alkanut. Me ollaan täällä opiskelijoiden kanssa paikalla. Hello guys! Hey! Where you from? Latvia. Latvia? All right. What is your name? Dan. I'm Dan. Dan? Alika. Okay, so what are you up to in Latitude? We want to improve our startup and... We want to meet new people. Yes, nice. Try something new. Yeah. Get new experience. So, we are here with a former startup passionist. Who are you? Yes, we're Rita. We're bringing it together. So we're organizers and bad, but we have to do some with Kirsi. Yeah. Are you proud to see your former students here? She's like my child. Sellainen. Se on valitettavasti, just kun käytetään Instagram-klippejä ja Facebook-klippejä, niin siinä on se 15 sekuntia aikaa. Ja proud. Mama. Mama. Oot sä Nevillen proud mama? Joo. Siis kyllähän... Niistä tulee, niistä opiskelijoista syntyy semmoinen suhde ja sitten jossain vaiheessa on sellainen, että ooo, mä oon niin ylpeä. Kyllä. Ja sitten kun näkee sen kehityksen, niin se on tosi upeata. No kun teillä oli kuitenkin sama kierros, kävi 3 vuoden ajan. Eikö se ollut niin, että tämä koulutusohjelma järjestettiin 3. kerran nyt? Joo. Miltä se tuntuu aina joka vuosi aloittaa uudestaan ja tiesi, että niin sama kierros on taas edessä? Miltä se tuntuu? Heidi. Se oli aina yhtä jännittävää nähdä, että millaisia opiskelijoita ja millaisia tiimejä sitten syntyy. Ja tietysti vähän aina sitä koulutusohjelmaakin kehitettiin ja muutettiin, jos huomattiin edellisenä kierroksella, että joku juttu ei toimi, niin sitten seuraavana vuonna kokeiltiin jotain uutta. Mutta periaatteessa se oli aina niin kuin puhtaalta pöydältä lähdettiin, koska tuli uudet opiskelijat, uudet ideat ja niitä oli kiva seurata. Puhtaalta pöydältä, mites Sabine? No oli just sama mielessä kuin Heidi, mutta se on aina vähän sellainen tosi innossa ja ihana ollut, kun tutustuu uusi ihmisiä tai näkyy, mitä just se kasvu, mitä se Kirsi ennen näkyy. Se jotain, että se alkaa ihan nollaa ja sitten se kasvaa melkein ihan kuin 10 tai sitten se jotain supersankari olo. Et se on aina vähän tosi ihana se. Aina joka vuosi alussa. No teillä oli, te saitte toimia ohjaajina sekä tuomareina tässä, aina kun oli kaikkia kilpailuja ja muuta kehittämisohjelmia, niin miltä se tuntui toimia sitten, kun oli lopussa, kun me harjoiteltiin erilaisia kilpailuja, niin miltä se tuntui sitten toimia siinä tuomarina ja kun piti lyhyen ajan perusteella saada selville, että mikä idea tässä on kyseessä, onko tässä potentiaalia?
No onhan siinä tulee semmoinen vastuullinen olo kuitenkin niin, että ei halua ketään teilata. Vain sen takia, että jos minä en nyt ymmärtänytkään, joskus kun jotkut tekniset ratkaisut, niin en mä ole mikään tekniikan asiantuntija tai joku metsäpuolen asiantuntija tai monia asioita, mistä ei tiedä, niin sitä suhtautuu tietysti silleen tietyllä tavalla, ehkä se tuo siihen sen hyvän puolen, että sä kyselet siitä, jos et ymmärrä. Et se on se sun vastuullisuus, että sun täytyy kysyä ja osoittaa oma tietämättömyytesi, jotta sä sitten pystyt sillä pohjalta miettimään, että onko tässä potentiaalia. Miltä se tuntuu sitten, kun tuleeko sulla sellainen niin kuin hölmä fiilis, että niin kuin nyt taas pitää niin kuin kysyä lisää? Ei, kun mä oon tajunnut sen jo ihan varmaan ennen tätä startup passionia, mutta kun on jotain startuppia coachannut, niin oon tajunnut sen, että itse asiassa ne kysymykset on just niitä, miten mä voin auttaa sitä startuppia kehittymään. Että jos mä annan kauhean paljon neuvoja, no siinkin on ihan hyviä puolia, mutta se, että ne itse niin kuin löytää niiden kysymysten avulla yleensä semmoiset heikot kohdat, kehittämiskohteet ja ne omat ratkaisut, niin tehän täytyy löytää itse ne ratkaisut. No erottuko teidän mielestä kukaan joukko vielä tuossa ihan alkupuolella? Me käytiin Tartossa ja Latviassa, niin oliko siellä vielä siinä vaiheessa jotain porukoita, keistä tiesit, niin kuin, että nämä pääsee pitkälle? No ainakin ei pelkästään tämän projektin myötä, vaan yleisesti, kun on tämmöisissä samantyyppisissä ohjelmissa ollut jo pitkään, missä ideasta lähdetään kehittämään mahdollista startuppia tai yritystä, niin on kyllä oppinut, että sä et voi mitenkään päätellä alkuvaiheessa, että mistä tulee joku juttu ja mistä ei. Et tavallaan se kuljettu matka sitten vasta näyttää, että mihin kukakin päätyy sen idean kanssa. Kyllä. Ja sitten siellä on semmoisia persoonia, jotka niinku huomaa, että tässä on hyvä tyyppi, täällä on potentiaalia, mutta sillä ei välttämättä siinä hetkessä ole vaikka jotain ideaa tai ei ole tiimiä, mikä lähtisi jotenkin toimimaan hyvin. Että se on kuitenkin kyse aina siitä tiimistä ja sitten voi tulla niitä semmoisia yllättäviä, että hiljaisia kansalaisia, jotka jotenkin niinku yllättää sut, että vau, wow, että täällä on upea, niin kun nämä on täällä hissuksia hiljaa. Paljastuu jotain uusia lahjakkuuksia niin, sieltä. Niin, ne on puurtanut siellä ja ne tekee sitä työtä, koska se on sitten kuitenkin loppupelissä sitten semmoista kovaa työn tekemistä. No, me huomattiin tuossa, haluatko vielä sanoa? No just me haluan sanoa, että se välillä jotain henkilö on oikeasti, se pystyy seisoo jotain lavaa ja on heti ihan 100% hyvä olla siellä. Mutta sitten se huomaat välillä jotain, kuka on ehkä vähän enemmän ujo, mutta ainakin yrittää. Ja se on kaikkein paras. Että kun ei se haittaa, kuinka ujo sinä olet. Sitten menet just se ihmisen eessä ja sitten se kertoo just sun oma idea. Ja se on aika, se on ihan tosi tosi hyvä, kun jotain ihminen tekee sellainen juttu. Ainakin minä suosittelen sellainen porukkaa. Kun me katseltiin noita klippejä tuossa äsken, niin sieltä näkyy, että meillä on niinku aika paljon hauskoja hetkiä kanssa siellä. Ja onko teillä jotain niinku spesiaalihetkeä, muistatteko te tuosta alkuvuodesta 2018, että mikä olisi sellainen niinku hauskin muisto? No ainakin mun on sellainen muisto, kun me on se hackathonin se Sparks startu. Me oli siellä, se on se demo showcase paikka. Siellä on sellainen omituinen tuoli, työtuoli. Ja aina siellä soitti yksi biisi. Ja minä mietin nyt vähän, että se ei voi olla totta. Ja sitten just kun se hackathon oli ohi ja me on jo aika väsyttää ja kaikki, sitten me sanoin, nyt me keksitään yksi juttu. Ja tämä tuli koko vuosi meidän biisi. Ja se biisi ei ole se Pina Colada song, sen oikein nimi on Escape song. Eli se on se kaikkein hauska Escape. Se tuli niin hitti. Se tuli niin hitti, että joka puoli me tanssittiin. No siihen liittyen varmaan just sieltä lähtiessä, menee jo lentokenttä sekaisin, mutta varmaan se oli sieltä Tartosta lähtiessä, kun me valloitettiin se koko lentokenttä, kun eihän siellä juurikaan niinku ihmisiä ole ja me mennään niinku iso kyllä joukko sinne ja sitten me tanssitaan ja lauletaan ja otetaan kuvaa ja yksi ihminen ottaa sen liukuoven takana ja se avaa jalalla ovea ja semmoinen hulvaton fiilis, niin
se on jotenkin semmoinen hieno. Siis mä muistan, mulla tuli vähän kylmät väreet, kun mä muistelenkin sit hetkeä. Se oli jotenkin, siis siellä oli muutamia niitä joitain matkustajia, mutta ne vaan siellä vähän silleen niin kuin katteli, että, niin kuin, että tällaista porukkaa sitten. Kuinka nopea toi vaikuttaa opiskelijoihin toi ilmapiiri sitten, kun te käyttäydytte, hasuttelette sillä lailla? Me hasuttele. Okei, te olette tosi vakavia. No, aina. Aina. Kukaan ei usko tuota. Se on totta. Ehkä se vapauttaa kuitenkin, että se luo sitä semmoista yhteisöllisyyttä omalla tavallaan. Ja sitten kuitenkin niin kuin kaikessa pitää aina, vaikka me tuodaan sitä esille, että tämä on tiukkaa työntekoa, että täytyy tehdä töitä, mutta sitten kuitenkin pitää myös pitää hauskaa ja olla sillä tavalla niin kuin semmoisessa tietyllä tavalla luovassa tilassa. Että se luova tila mun mielestä tarvitsee sitä rentoutta ja semmoista niin kuin hyvää oloa ja fiilistä. Kyllä. Kyllä se on ihan totta. Tästä matka jatkui kesään, kesäkuuhun. Me lähdettiin Tallinnaan ja meillä oli yksi ongelma ennen kuin me oltiin lähes Tallinnaan. Muistatteko mikä se oli? Kirsiä ei löytynyt mistään. Missä Kirsi? Missä Kirsi? Katsotaan, miten mitä tapahtui. No ei, koko Kirsi melkein. Nyt mä muistan. En nyt pitäisi lähteä tästä ne Startup Passionin kanssa Tallinnaan, meidän toiseen kotiin, mutta Kirsi ei näy missään. Missä Kirsi? Kirsi. Kello on niinku 6 aamulla, eikö mitä 6 jotain. Melkein 7 aamupäivä. Kirsi! Ei se ole vielä löytynyt. Tiedätkö missä Kirsi on? Oletko sä nähnyt Kirsi? Mä en muista. Mä oon kerran tullut tänne. Okei. Onko se totta? Se näyttää olevan. Kyllähän se on. Uljaalla, harmaalla ratsullaan hän sieltä saapuu. Look at this. People working here. Looks good. Work. Seek and hide? Yeah, let's go. Okay, so we were doing work, but now we're playing hide and seek, and I found a good spot here, and I'm just gonna check out if no one's there. No one's there. Okay. No niin, Aku. Se olisi uusi viikko, mitä venäät tältä reissulta. Jotain uutta ja hienoa. Bootcamp alkaa. 5-päiväinen harjoitus yrittäjyyden todellisille eliittijoukoille. Unicorn on suosittu pitsauspeli, joka kokonaisvaltaisesti harjoituttaa pelaajansa kykyä markkinoida tuotettaan erilaisille sijoittajatyypeille. Exactly. So it's a snail kind of specialized. We are the people experts in the area, whatever. Let your mind kind of run wild, but what you're going to do at the end of this is pitch to investors. Tässä hetkessä huomattiin, että eräs kotkalainen parivaljakko osoitti poikkeuksellista potentiaalia ja halua kasvaa, kun olisit kuunnellut tietoturvan pyhää profetiaa. Hello, minulla on täällä Janne. Miten päivä on mennyt? Hello. Päivä on mennyt ihan mukavasti. Tässä ollaan pitsin valmistauduttu ja tässä on nyt aika lailla noin jännitystä ilmassa. Aika loppuu. Sori, tää on normaalia. Aika loppuu aina. Niin olit sanomassa. Olin sanomassa, että noin otas pois. Kesän aikoihin oli selkeästi huomattavissa, että vertaispalautteen antaminen oli selkeästi juurtunut opiskelijoiden työkalupakkiin. Yhteenkuuluvuuden tunne oli luja sekä halu auttaa toista oli suuri. Did you like the pitch? We believe it's going to be, and this is where we're working towards. Yeah. Many of the people will be turned off by that, but yeah. Some portion will like it and agree with you, and then come and follow with you. So never try to please everybody. You can feel the excitement as the clock is 11 here in Tallinn, and the pitches are about to start.
Sabine is the most excited one here. Hey guys, I'm just saying. Good luck, guys. You're on social media. This is my social media. How many Facebook friends you have? 1,000? With how many of them you have a real connection? Hello, I'm Darsha from Cook, and we connect people beyond social media. Darsha, joka halusi ruoanlaiton avulla tuoda ihmisiä yhteen, pitchasi ideansa viimeisen kerran meille tässä. Bootcamp päättyy voittajien valitsemiseen. Ketkä pääsevät shippiin, ketkä jatkavat loppuvuoden kilpailuun. Voittajat valikoitiin sen perusteella, ketkä olivat osoittaneet suurinta edistystä. Lightcap sai poimittua uransa ensimmäiset hedelmät vaikuttavan kehityksensä johdosta. Kunnianosoituksiltakaan ei gaalassa vältytty. Tämä vetovoimaisen inspiroiva 50-vuotias sai tunnustusta ja aiheesta. Kyynelkanavien vuotessa tyhjyksi hyvästien vaihtuessa oli aika siirtää fokus kuluneen kesän päättävään kotkalaiseen festivaaliin. Ja nyt ei puhuta meripäivistä. Paloitussaarnan hoiti kymenlaaksolaisen startup-pöhynän yksi kummisedistä, SIP-festivaalin oma lippui-amiraali Antti Viitanen. Welcome. Shara. Yes. We are going downstairs now. Yes. Is your life going upstairs or downstairs? Or maybe now downstairs is better for me. I want to fire a mentor, help me. Sara, tuo maanviljelijöiden ja ravinnon tuottajien hurmaava tuleva pelastusenkeli, oli yksi kauden inspiroivimpia osallistujia. Lightcapin idea oli kristallisoitunut entisestään. Heidän bisneksensä on tarjota tietoturvakoulutusta helpoimmalla mahdollisella tavalla. Hi, my name is Evgenia. And today I want to tell about Connecti. When you see pictures of exchange students having fun, let us build. Kehään nousi myös vuonna 2016 mestaruustittelissä Startup Passionissa ansainnut Ritlain. No niin, ihan sidottu. Yes. Se on pieni hetki vielä, niin julkistetaan top 10. Kyllä, vähän jännite. Ootteko te top 10? No, toivottavasti ollaan jo. Toivotaan. Kohta nähdään. Ritlain. I don't know, but there is a one company from Kotka also in my papers, and it's a light cup! Automatically, oh, you shouldn't do that, at least when you haven't installed VPN solution. So you can tell this as a consultant or an IT worker to your employees. What's this and what results have you got? No, we haven't. So we have a team, we know how to build the MVP and the roadmap is to. Finaalissa jännitys oli sitten huipussaan, kun kokeneet sijoittajat esittivät vuoron perään tiukkoja kysymyksiään. Okay, so the customer it's security consultants and also the guys, the IT guys in the companies that are responsible for the security. With concert organizers. As an Estonian, I am super proud that we have Tallinn Music Week. It brings in two. Ritlainin tehtävä on auttaa bändejä ja tapahtuman järjestäjiä luomaan oman riderin järjestelmään säästämällä keikan järjestäjien paperirumpaa. Help us help them and let us build a communication bridge between every live music professional. Thank you. Ja jälleen oli aika valita voittaja, ja voittaja oli... Onnistuneen lavaesiintymisen jälkeen Kotkan hämähäkkimies singahti kohti jatkoja. What are the winners for? You are now number one. Yes. It's just working. It's just keep working.
Okay, I got it. Oh yeah, oh yes. Congratulations. Huhhuh. Sellaista. Mitäs muutoksia te huomasitte opiskelijoissa tuossa kesän aikoihin? Oli Tallinnan reissu ja oli shippiä. No silloin minusta se muuttui niin kuin vakavammaksi. Et kaikki tajus, että hitto, tässä joutuu nyt niin kuin ihan oikeasti tekemään jotain, jos aikoo viedä tätä niin kuin seuraavalle asteelle. Kun yleensäkin tässä on kysymys siitä, että miten nousta vähän niin kuin seuraavalle tasolle. Niin silloin tuli se semmoinen vakavuus siinä, että nyt täytyy tehdä hommia. Ja sitten heidän performanssia myös vähän, että se joka kerta enemmän kuin se ei tehnyt pitchaus, paremmin se meni. Mm. Ja sitten siellä näkyy taas vähän, että just se, että enemmän vakavaa ja kaikki. Mm. Että se oli joka kerta paremmin ja sitten kun on shippi ja sitten tuli, ainakin mulle tuli sellainen erittäin hieno yllätys, kun tämä meidän Shara oli sitten just. Se oli mieletön. Se oli aivan, se oli niin upea, että ja hän on niin onnellinen, hän oli niin onnellinen, että hän selvitti ihan yksin, sen koko kesä on tehnyt se työ ihan yksin. Muistatko sä sen Facebook-jutun, kun se laittoi Facebookiin päivityksen? Joo, eli se on, me muistin, että se jotain kirjoitti, että 18 vuotta hän, että se oli hänen unelmaa, että hän tulee yrittäjä. Ja nyt se on tapahtunut ja se on ihanaa, niin kuinka ylpeä hän itseni oli. Se oli aivan mahtava. Mitä se vaatii opiskelijoilta, että menestyy ja pääsee SHIP-festivaaliin? Pääsee tuonne kilpailemaan kaikkien noiden muiden kanssa SHIP-kapteenin paikasta? No ainakin se vaatii työtä, eli sitä mitä Kirsikin jo sanoi, että tuossa vaiheessa sitten joku tietää, että on päässyt tuollaiseen tapahtumaan ja tietää, että sinne tulee kymmeniä ja kymmeniä muitakin samassa vaiheessa tai ehkä vähän pidemmällä, jotkut vähän alkuvaiheessa, enemmän alkuvaiheessa olevia tiimejä, niin tietää, että silloin se oma taso mitataan ja sitä verrataan johonkin muuhun. Et meidän ohjelmassahan kaikki oli ehkä tasavertaisia, ehkä palkittiin jostakin edistyksestä tai hyvästä pitsauksesta, mutta koska tuolla he tiesi, että he joutuu tuomariston eteen ja sitten 10 parasta pääsee finaaliin ja valitaan voittaja, niin ehkä se heilläkin vähän nosti rimaa ja piti tosissaan tehdä töitä, että on pitsaus kunnossa ja kyllä, mietittynä kaikki asiat. Kyllä. No mites sitten niin kuin ohjaajan näkökulmasta? Että onks miten te näitte, että kuinka paljon työtä teiltä vaadittiin, että, niin kuin, että sai puskettua näitä eri startuppeja eteenpäin ja nyt yhtäkkiä kun näki ne SHIP-festivaalilla ja mitä se niin kuin teiltä vaatii ja miltä teistä tuntuu? No ehkä meidän ylpeä äitisydän. Niin siis kyllä nytkin kun niin katso tätä näin, niin tuli se siis ihan, että joutuu vähän nieleskelemään, että tulee suunnaton ylpeys siis niin kuin jokaisesta, joka niin kuin uskaltaa mennä ja tehdä ja niin kuin se uskallus justiinsa, koska ei se ole itsestään selvää, en mäkään välttämättä. Mä mietin, että uskaltaisinko mä, niin se on tosi upeeta, että noin uskaltaa. Mm. Äärimmäisen ylpeä, että sitten on niin kuin saanut rohkaistua heitä. Et se on ehkä se, mä ajattelin, että se suurin tärkein rooli on se rohkaisijan, kannustajan rooli, että hei, sä pystyt siihen, koska en mä pysty tekemään toisen puolesta, mutta hän itse voi löytää ne kyvyt, millä tehdä. Mahtavaa. Olette sitten valmiita meneen viimeiseen vaiheeseen. Siirrymme syksyyn. Oho, ei. Syksyn aikana, kun SHIP-festival oli ohi, niin sen jälkeen tuli vuoroon Startup Passion-kilpailu. Ja siinä moneen otteeseen tosiaan opiskelijat vieraili Viron, Latvian ja Suomen välillä. Ja siellä yksi toisensa jälkeen startuppeja putosi pois joukosta, kunnes jäljellä oli vain parhaat ja yksi voitti. Kukahan se oli? Good morning, guys. How did you sleep? Ready for the day? Yes. Awesome. Let's go. Ainoa varma asia on muutos. Teknologian huimat harppaukset ovat luoneet mahdollisuuden pitsata toiselta mantereelta saakka. Skype on korvannut ihmiskosketuksen. No niin. Joo. Seikkailut jatkuu taas tällä kertaa Latviassa, Riikassa.
Meillä on tällä kertaa munkin apuna videoita tekemässä Joni, joka tulee kohta tuolta. Se unohti kameran lentokoneeseen. Ja sieltä hän saapuu. Uuden kamera löytyy, kamera löytyy. No mitkä on nyt tunnelmat tässä niinku päällimmäisenä? Kiitokset Aira Valtikin. Osaavalla henkilökunnalla. Loistava juttu, loistava juttu. Starting once again, and I'm here with Marat, the leader of the team Gazetta. How's it going, Marat? Actually, it's already going really good. We are preparing for the pitching, and everything would be just perfect. Perfect. It's my friends, Tuoms and Jacobs. Latvian aikana menestystä kartuttaneet ryhmät olivat taas askeleen lähempänä unelmaansa, 5000 euron pääpalkintoa. I'm going to talk about that. So, we have actually MVP on Facebook right now. We have 2,000 people subscribed there, and we have something about 15 to 20 sales happened within last couple of weeks. After this, we realized that our beachhead customers could be cybersecurity consultants and IT departments and organizations. They are mainly interested in the image building, image marketing. There are students, but there were some business representatives as well. Technically, our solution is based on the image processing, machine learning algorithm, and the augmented reality goggles. So, at Connecti, we believe that meaningful connections will make the world a better place. Ja viimeisen kerran thank oli rummutusten paikka. Finaali pääsee. Wi-Fi inspector. Jatkossa. Finaali. Viisi parasta tiimiä kolmesta maasta. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä. Nyt ei muuta kuin nyt taas vähän tekemään hommia. Untakoneeseen ja sit jatkuu. Kyllä. Se olisi finaali-iltapäivällä mitkä tiimiä. Vähän jännittää, mutta hyvällä mielellä. Varmoina kohti onnistumisia. Kyllä. So, what is gonna happen? Are you gonna win today? We are ready to win, at least. You are ready to win. Great. I hope you good luck for the day. Thank you. Startup Passion Finaali. Täällä on jengiä. Täällä on jengiä. Finaali koittaa. Kuka voittaa, Hassi? Light cap. Katsotaan. Sitten kun on syöty, niin voi mennä katsoa finaaleja. Niin, voi mennä. Se on kaunista katsottavaa. Tuntemattoman sotilaan 55 vuoden versio. Kyllä, mennään katsomaan sitä. Se on harvinainen panna. Kyllä. Sitten nautitaan. Näyttelijä. Harri Tallin valoi suojatteihinsa uskoa ennen heidän viimeistä taivaltaan. Puitteet spektaakkelille olivat kunnossa. Näyttävänä tapahtumille toimi tallinnalainen elokuvateatteri. Tämä epokki tultaisiin katsomaan vertauskuvallisesti sanottuna isolta kankaalta. Esitykset etenivät jouhevasti ja varmaotteisesti. Yksimielinen valinta siitä, kenet tulisi kruunata voittajaksi, oli varmasti haasteellinen. Security awareness is weak among end users, and legacy security training have a hard time boosting the awareness. We make the training as engaging as possible. We are developing an easy-to-use, cost-effective approach to the sending process to improve its efficiency and quality control. We are aiming at helping our customers to win their customers to increase their sales, to help the forest owners to gain more money from their forest. We have to do something, small steps towards better world and easier cities. And our
bike sharing solution is perfect. It's healthy, it's good for the people, it's good for the city, it's cheap, anyone can do it, and we still give the opportunity to explore, to adventure. Hello everyone, my name is Alex and I'm here with Cookeaters. We help people to save money and time on food. So when you're hungry, instead of going to the cafe or cooking by yourself, get our app and find the food from the private cooker who lives next to your house or work and who is ready to cook something special for you. Lopussa tuomarit saivat esittää vielä viimeiset tarkentavat kysymykset, jonka jälkeen valittaisiin voittaja. Ja ehdokkaina olivat Lightcap, joka jakaa tietoturvakonsultaatiota yrityksille. Connecti, jonka missiona oli luoda vaihto-opiskelijoille tarkoitettu seuranhakupalvelu. Cookers and Eaters. Heillä oli palvelu, joka auttaa nälkäisiä ihmisiä löytämään kokit läheltään. Kaakao City Bikes. Tavoitteena tehdä kaupunkipyöräily mahdolliseksi pienissä ja keskisuurissa kaupungeissa. iForest tarjoaa VR-teknologian avulla ratkaisun, joka tukee tehokkaampaa ja ympäristöystävällisempää metsän harvennusta. Kuka voittaa? Sabine voittaa. Kaikki on voittaa. Et sä ollut siinä kisassa? On totta kai. Olitko? Kuka on enemmän kunarin kuin kaikki muut? Lopulta suurinta potentiaalia omasi tuomariston päätöksellä virolainen Cookers and Eaters. Ilakoinnin aika ei kuitenkaan jäänyt vain hetkelliseksi, vaan hurmuksen jatkosta vastasi New Yorkilainen soul-lähettelijä funk-jumala Carlton Smith. Ne tarinat jääköön kerrottavaksi jossain toisissa merkeissä. Yes. Funk-jumala. Funk-jumala. Finaali tosiaan koitti ja Cookers and Eaters vei voiton. Mä haluan kysyä teiltä, että minkälaisia asioita te tarkkailitte näissä startupeissa näiden pudotuspelien aikana? Mikä oli se, joka toi sitten voiton? No ainakin tässä kisassahan heille annettiin aina tehtäviä. Jokaisen kisan jälkeen oli jokin tehtävä tai haaste, mihin heidän piti paneutua. Ja se oli yksi kriteeri myöskin aina, että pääsi kilpailussa eteenpäin, että miten oli onnistunut niissä haastetehtävissä, mitä heille annettiin. Eli piti näyttää vielä kisavaiheessakin, että pystyy tekemään töitä ja nostamaan vähän omaa tasoa. Joo, ja sitten se semmoinen yleinen niin kuin asennekin, että miten suhtaudut niihin erilaisiin ohjeisiin, koska tulee aina startup saa hyvin erilaisia ohjeita tai vinkkejä, että näin voisi tehdä, niin tavallaan se, että pystyykö niistä niin kuin sitten oikeasti vielä löytämään sen semmoisen, että ei jumiudu, kun siinä voi tulla vähän kaaosta päähän, niin että pystyy siitä sitten vielä oikeasti menee eteenpäin ja löytämään sen fokuksen. Muistatteko te, minkälaisia esimerkkitehtäviä niillä oli? No, se loppu oli se yksi sellainen video, markkinointivideo. Markkinointivideo oli yhden tehtävä. Sitten oli näitä asiakkaan, niin kuin piti edelleen tehdä asiakastutkimusta, että käydä kysymässä lisää, että miten tätä voisi kehittää ja tavata lisää. Esimerkiksi annettiin tehtäväksi, että käy viiden asiakkaan luona. Keskustelemassa siitä omasta palvelusta tai tuotteesta. Ja piti pystyä kertomaan, että millaisia havaintoja niistä sai ja mitä ehkä muutoksia on nyt sitten tekemässä tuotteeseen tai palveluun saadun palautteen perusteella. Sitten heillä oli aina se 2-3 viikkoa aikaa toteuttaa tämä ja sitten seuraavassa kisassa aina nähtiin, että okei, te hoiditte homman, te pääsette jatkoon, te pääsette finaaliin ja niin edelleen. No mitä sitten te itse, kun miettii, ollaan puhuttu paljon, mitä opiskelijat, mitä niiltä on vaadittu sun muuta, mitä ne on oppinut, niin mitä te itse olette oppineet tämän vuoden aikana? Onko ollut mitään sellaista aha-hetkeä tai jotain, että niinku, et pitäisikin tehdä tälleen, tai sitten, että okei, et niinku, oivalsin jotain uutta? No, varmasti aina siis koko oppii aika. Uutta. Ja koska startuppien se bisnesidea, se tuote tai palvelu, se voi olla mitä tahansa maan ja taivaan väliltä, niin aina tulee niinku uusia näkökulmia asioihin ja
aina huomaa, että tällaistakin voi tehdä ja tällaisenkin palvelun pystyy nykyteknologialla tarjoamaan. Eli tavallaan se, miksi startuppien kanssa on niin mielenkiintoista työskennellä, niin on se, että joka päivä oppii jotain uutta myös itse. Meillä loppu toi klippi siis tanssimiseen ja funkkiin ja hauskanpitoon, mutta nyt kun mietitte, te olette tehnyt tämän 3 kertaa nyt peräkkäin. Se on aikamoinen suoritus. Triathlon, juuri näin. Lähtisittekö te uudestaan tällaiselle reissulle? Anytime, kyllä. Anytime. No niin, helppo vastaus. Loppuun tulee kohta Prolokaliksen Kristos Krankvistelta pari vinkkiä yrittäjille, ketkä unelmoivat startup-yrittäjyydestä. Mutta ennen sitä, mites jokainen teistä vielä? Te olette aika hyvin tässä jo avannut, mutta jos yksinkertaisesti ja ytimekkäästi sanoisitte, minkä vinkin antaisitte startup-yrittäjyydestä unelmoiville, niin mikä se olisi lähteä täältä? Work. Eli kovaa työntekoa vaaditaan, mun liittyy tähän nyt on juttu vielä, eli se if you party like a rockstar, you need to work like a rockstar. Tämä on ollut meidän slogan koko 3 vuoden ajan. Amen. Eli vaikka hauskaa pidetään, niin pitää kuitenkin muistaa se, minkä takia niin kuin sitä tehdään. Et hauskan kautta kohti sitä tavoitetta. Kiitos. Ja sitten ehkä don't hope, believe, ja mene vaan kokeilemaan, yrittävään. Niin. Ja ehkä se mun oma oli näissä se yhdistelmä, että usko itseesi ja tee sikana töitä sen eteen, niin sitten se kaikki on mahdollista. Mahtavaa, aika hyvät tällaiset niinku erilaiset, mutta silti samanlaiset. Et niinku teistä huomaa selkeästi kanssa, että te olette 3 erilaista, mutta silti hyvin samanlaista henkilöä. Ja we are the butterfly butchers! Oh yeah! Mahtavaa. Katsotaan loppuun vielä Kristos Krankvistin vinkit, samat vinkit startup-yrittäjyydestä unelmoiville. Mä oon ainakin kokenut, että tärkein osa siinä on se, että ne on ympäröinyt itsensä niin kuin fiksummilla ihmisillä. Ja sitten nämä on auttanut niin kuin niillä eri osa-alueilla, että mä oon saanut keskittyä siihen niin kuin intohimoon, minkä takia mä tätä teen. Ja sitten kun on se tuki, joukko ja aito intohimo siihen tekemiseen, niin sitten mennään kyllä seiniä läpi. Ja nimenomaan se verkostoitumisen tärkeys. Kyllä. Kaikilla on eri näkökulma siihen asiaan, eri ammattitaitoonsa perustuva ajatus siitä asiasta. Niin se, mitä ne tuo siihen, niin on erittäin tärkeää. Ja sitten pitää niinku täysin unohtaa se joka ihmisen sisällä piilevä pieni narsisti, joka ei kestä sitä kritiikkiä ja kommenttia, koska ei mitään tässä maailmassa ole niinku valmista ikinä, vaikka omasta mielestään saattaisi rajoittua ajattelemaan niin. Joo, ja sellainen tuli vielä mieleen Kristoksen jutuista ja meidän yhteenvedosta. Niin juuri luin, oliko eilen vai toissapäivänä Facebookista. Siellä oli Marianne Vikkula, Slassin toimitusjohtaja. Hän on harrastanut joukkuevoimistelua ja voittanut siinä maailmanmestaruudenkin vuonna 2013. Niin häneltä kysyttiin, että mikä on se avain menestykseen ja mitä olet urheilusta ja startup-maailmasta oppinut, niin sanoi, että se on yksi ja sama asia. Kerää ympärillesi lahjakkaimmat mahdolliset ihmiset, jotka ovat kovimpia tekemään töitä. Silloin vaan taivas on rajana. Eli ei riitä, että on lahjakas, mutta pitää olla ihan todella kova tekemään töitä sen eteen. Ja sit vasta on mahdollisuus niin kuin loistaa. Ja se tiimityö. Niin. Tiimityönä se syntyy. Kyllä. Kristos Krankvist Prolokaaliksesta oliko se 2017 vuonna, tuli toiseksi vai 2016? Joo. Kyllä, mahtavat opit, mutta mahtavaa, kiitos teille. Ihan mielettömän tärkeitä ja hyviä kommentteja. Tästä ei ole suunta kuin eteenpäin ja niin, eikö niin? Kohti uusia startup-seikkailuja. Kohti uusia startup-seikkailuja, kiitos. Kiitos.